Tää oli sitten vaskane. Aha. Toi tiskikone on jo käynyt loppuun. Mä menen tyhjentää sen. Ja hei, anna vähän, kun mulla on sulle perunamuusia. Niin Jukka ehdotti, että mä olisin vienyt sut peliterapeutille. Mutta minä ajattelin tehdä tän omalla paskalla tavallani. Jana. Ottaisit sä kahvia? Joo, mitä hemmettiä täällä tapaa? Rauhoitu taas nyt! Päästä sinä irti. Torpaa tulee ne, että Jukka lähti. Ja vielä pesäpallo mailalla. Hautajaiskahvia tässä juodaan.